Oi, tää on vaara. Joo, me ollaan nyt täällä Sompasaaressa. Tultiin katsoa surullisen kuuluisaa 300 000 euron keinua, mikä nyt on ollut tällä viikolla joka puolella mediassa. Ihmiset on raivostuneita ja miettinyt, mikä ihme tämä hinta on, mutta valtamedian artikkelin mukaan kaikki tykkää, pihalaiset, lapset, pihalaisten isät. No varmasti, kun se nostaa niiden pihan arvoa ja asuntojen arvoa. Mutta kattokaa, täällä vieressä on myös tällainen hieno taideteos. En halua edes tietää, kuinka paljon euroja tähänkin on mennyt. Mutta Suomella menee hyvin. Ennätys vähän konkursseja, OLV-veroakaan ei ole nostettu ollenkaan ja ruoan hintakin on laskussa ja kaikki voi hyvin ja raha näyttää riittävän ihan kaikkeen, mitä ikinä hyödyllisiin asioihin, mitä pystyy edes kuvitella ja tehdä. Mutta ei siitä sen enempää, mennään katsoa tuota uutta hienoa 300 000 euron keinoa. Niin nyt me ollaan tässä surullisen kuuluisaan 300 000 euron keinu, näkyy tässä mun takana. 300 000, okei, tämä näyttää isommalta mitä ajattelis, mutta siis tässä on ehkä 10 tolppaa, metallitolppaa. Miten siitä voi saada oikeasti 300 000 euroa? Keinojen on pakko olla jotain super exclusive kullattuja materiaaleja tai jotain. Mä en tiedä, kuka on vetänyt tästä välistä. Mennään vähän tsekkaamaan, mikä meini. Okei, tässä kattokaa nyt, mitä kallis tääkin keinuosa on. Tässä on niinku yksi ketju ja sitten tällainen muovinen runko, missä mä istun. Tähän on mennyt 100 000 varmasti pelkästään tähän. Kattokaa tätä. Tuu tähän. Kattokaa tätä näin. Näin laadukasta kamaa. Tää on muovinen. Ja sitten ketjulla laitettu tähän. Nyt on kyllä kallista ja naruja laitettu tuohon. Entä tässä, kato tätäkin, miten monimutkainen. Tässä on ollut monta eri suunnittelijaa on tehnyt tätä näin, kattokaa. Hullu designi. Tässä voi kuvitella paljon Linnanmäen laitteet maksaa, jos tässä on 300 000 euroa. Kattokaa tätäkin. Tässä kun polttaa ja chillaa, kyllä se on 300 000 euroa arvoinen, kyllä pakko nyt ottaa sanat takas. Kiitos Helsingin kaupunki tästä upeasta investoinnista veronmaksajien rahoilla. Onneksi ei ole mun vastuulla. Jengi tietää, että saa Vantaa 600 euron saunoista ja monen sadan euron koirapuistoista, mutta jos mä olisin Helsingin valtuutettu, terveisin Junnulle varavaltuutettuna, niin kyllä mä vähän ehkä yrittäisin tehdä asialle jotain, mutta joo, ei mitään. Onneksi lapset tykkää ja pihalaisten isät. Kaikkea hyvää seuraaviin juttuihin. Oi. Tää on kyllä hulluin näistä laitteista. Oota. Oi, tää on vaarallinen. Ei, kyllä mä korjaan mun sanat. Tää on oikeesti hyvä juttu. Mun pää meni nyt ihan sekaisin tuosta laitteesta. Mä sanon teille, että tuo viimeinen laite kyllä kruunasi ton kaiken. Kyllä se on se 300 000 euroa arvoinen toi koko systeemi oikeesti. Tuo oli ihan hullu juttu. Oho. Oli parempi kuin mikään Linnanmäen laite. Ei, mä suosittelen tulee tänne Sompasaareen puistoon kokeilemaan 300 000 euroa elämystä. Ei mulla muuta. Seuraavia tunnelmia. Ja asioihin. Ja tosiaan tätä keinuhankkeessa oli vain yksi tarjouspyyntö vastaanotettu. Ja se oli E-Trading. Ja se oli arvioinut kokonaisinnaksi 230 000 euroa. Elikkä mahdollisesti Suomen kallein keinu valmistui tänä kesänä. Miettikää sitä. Kilpailutus yksi tarjous. Sellainen meininki nytten tällä kertaa. Ja tähän ei todellakaan sisälly mikään muu puiston osa, pelkästään tuo keinu oli 300 000 euroa. Eli ihan sairas summa.